Mä taisin nähdä, että tuossa noin matkalla oli aika paljon hukkuneita lasteja. Jahan, saammeko takauma? Saamme takauma. Mitähän tuolle tapahtuu? Sam, access the Lake Knot City delivery terminal. Sam, to review. Your present objective is to extend the chiral network from Lake Knot City to South Knot City. To that end, you'll need to utilize prepper shelters as way stations. Frankly, it won't be easy. Fragiles tried to get some of them on board, but you know how preppers are. More than a few won't want anything to do with the UCA. So we've got to prove to them they're better off with us. Figure out what they need and what we can provide, and then deliver. Do that, and they just might agree to join us. Okay, postimies hommia. All right. Get to it. The list of orders is on the terminal. An empty container tagged with a fake ID, aka decoy cargo. Could be useful for fooling folks who can't get enough of other people's deliveries. Okei, mielenkiintoista. Mä voisin lähteä nyt etsimään itse asiassa noita hukkuneita varusteita ja tilauksia. Näyttää tältä tää paikka. Tänne ei näköjään pääse enää takaisin. Sam, there are orders waiting for you at the Lake Knot City delivery terminal. Joo.
Jaha, se näyttää tuolta toi kaupunki. This is a somewhat unusual order. You're going to want to review the key points in the summary. Eli 50% vaan maksimissaan. Vuori. Mahtitorni muun muassa. Ladderi. Postimaatikko. Eikä paljon muuta tietoa, tää on joku uusi paikka. No niinpä tietysti. Move fast and quiet. As if they see you. If they catch you, to think that their parents were porters like you who risked life and limb to try and keep our country together. And now their broken children carry on the work without any understanding of what it once meant. It's a ritual to them. The delivery. An insatiable addiction. And they'll be coming for you to get their next fix. Okei, nyt pääsi ulos. Ja hetkinen, mä tulin tästä. Tästä tulin pois. Eiks tää ollut sitä lastia, mikä ei ollut vielä viety mihinkään? Mitä nää täällä tekee.
ehkä mä en ole nyt kaatumassa niin, niin herkästi. Tän voi sitä toivoa. On kaatumassa jatkuvasti herkästi. No, tiputetaan nää tonne noin. Tulee pisteitä. Mä vaan ymmärrän, miksi tuo on noin hirveä kasa tuota materiaalia vielä jäljellä. Onks muut pelaajat tiputellut niitä vai onks tää joku pelin tapa niinku tiputella niinku hukattua lastia niinku sattumanvaraisiin paikkoihin? Että separatisteihin olisi kaikilla vähän palannut hiat sen takia, että ne on käyttänyt ydinaseita. Että uudet Yhdysvallat ei ole varmaan käyttänyt sentään ydinaseita niinku. Tai en tiedä mistä noi kaikki tosiaan niin kraaterit on tullut kartalle, että onko yritetty PT:tä jossain vaiheessa tuota ydinaseella tai jotain muuta hölmöä. Access delivery. Begin the scan. Have a pleasant journey. No niin, ja nyt sitten muulien alueelle. It's all good.
kyllä toi välillä hymyilee toi vaaveli, että en tiedä kyllä syytä, että onko se uusia niinku paikkoja näkee vai mikä siinä on, mutta to run through there back in the day. The first expedition team left behind a paver, but to finish the job, you'll need more than that. Kristalleja ja keramiikkaa ja toi metallit liikkuu. Jaha. Muulien alue. Niinpä tietysti. Mites tuo olikaan toi?
Ja se suurin piirtein seuraa meitä. Tää on huono reitti. Jo siinä on tosiaan mulien alue näköjään tiellä. Ne on kyllä ikävän tarkkoja. Välissä oli muulien base ihan tylysti vaan. Ha. Sentään kasvaa vähän ruohoa. Piipi antaa tykkäyksen. Mekaanikko. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Tämä taisi olla ihan hyvässä kunnossa kaiken lisäksi. Devo unit. Thanks. Sam Bridges, I presume? I've heard of you. The man trekking across the country trying to reconnect folks. I appreciate you bringing me this. I do. Times have been tough without Fragile Express to handle deliveries. Let me just check the cargo. Huh. Wow. You took really good care of this. I'll let Bridges know how the V&V testing goes. Thanks again.
you to understand something. It's about Fragile. You might have heard she helped terrorists, that she didn't care who got hurt. But I'm telling you, that's gotta be bullshit. Her and her people put their lives on the line to get us what we needed. She's a hero through and through. Okay, look, ymmärrän. I was born in this shelter. The only world I've ever known is within these walls. So when people talk about America, I can't even begin to imagine it. But if that Cupid connects me to everyone else, I won't have to. So yeah, I want to join the UCA. I want to see what I've been missing. Ja näin internet liitettiin. Power skeleton. Oi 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 oi. Smoke grenade. Power skeletoni voisi olla ihan jees. Aha. Standalone 3D printer is capable of chiral printing. Assuming it works, the Evo Devo unit should enable me to replicate all kinds of archived objects. We can rebuild America one piece at a time. 3D printataan Amerikka. In the meantime, I can use the network to see what's going on in the cities. Track mule and terrorist activity. It's like you brought me the whole wide world in that package. Thank you, Sam. Elisa yhdistää. Oh yeah. I've got a little something I'd like you to put through its paces. An assist unit I developed myself. Works perfectly in sim trials, but I need someone to test it out on solid ground. And if it makes your job a little easier, all the better. Okay. Sam, active skeletons attach to your legs and augment your physical capabilities. The one you've got there is a load-bearing AS, designed to reinforce your joints. Just wearing an AS will provide additional support, but you can also boost it to maximize its potential. Go ahead and take it for a spin. You won't be disappointed. Kehorunko. Thank you kindly. Come around again soon. Tästä muuten on kohtuullisesti varmaan hyötyä. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information. All right, that's one prepper way station. Two to go. Keep on keeping up. Until next time. Tämmönen paikka. Okei, ja tää alue on nimenomaan muulia hallussa. Ja tän tien, jos sais valmiiksi, niin se ohittais periaatteessa muulien alue. Täällä näkyy toi kadonnut rahtikin sitten, että...
restrictions lifted. Ket oli insinöörille. Toi lasti. Varmaan pitäisi viedä sinne. Taas insinöörille nää sen kamat. Sitten lähdetään tonne noin niinku kaupunkia kohti hakemaan toinen lasti. Tää on ihan taktisesti pistetty kyllä näitä tiikkaita, mutta mä en välttämättä osaa hidastaa niitä varten. Tälleen saattaa vielä käydä. Until next time. Good work. New order available. Please access delivery terminal for further information. Thanks again for everything. Täällä on metalleja löytyy ympäriinsä. Aa, tuolla on toi. Muuri.
Anybody hear me? Mä en tiedä, kuuliks ne tota nyt huutoa sitten. Jos muudet lähtee etsimään, niin ne käyttää tuota pingiä. Lastia yrittää saada. XL Metals. Mielestäni noi jalat auttaa sen verran, että pystyy oikeesti niinku törkeen kokoisia määriä tavaraa raahaamaan. Melkein mieluummin käytän tota siltaa. Yritän mennä yli. Jaha. Toi vähän niinku ratkaisi asian, että paitsi että nyt ei mennyt kovinkaan hyvin. Tää ei ollut mitenkään coolisti tehty, mutta toimii. Aha, muuli tulee kohti. Ah, täällä olisi ollut tikkaat sitten. Siellä ne ryntäilee. Tää näyttää omalla tavallaan kanssa huonolta alueelta. Okei. Nyt muulit on vähän liian lähellä. Tää on kapea, mutta siinä virtaa vesi aika nopeasti. One's for you.
Nyt ollaan muulien alueelta ulkona, mutta täällä voi olla jotain muuta ikävää, joten suunnataan tota postitoimistoa kohti. Missä se tieprojekti oli? Se oli itse asiassa suoraan edessä. Thanks for the help. Keramiikkaa vaan pitäisi kerätä reilusti.
God Christ. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Welcome to Lake Knot City. Proceed to distribution center. Tietysti käydä vielä etsimässä lisää tavaraa. Nämä ovat eri värisiä. No niin. Eiköhän tää olisi tässä näin. Posti, tulevaisuuden postimiehet on tosiaan niin kuin hoitanut hommansa ja täytyy jatkaa tätä näin niin kuin jossain muussa vaiheessa. Sekä korjata ehkä tähän kameran asentoon noin. Se oli vähän päässyt nuupahtamaan niin sanotusti.